nyt voitte ottaa teidän puhelimet käyttöön ja mennä osoitteeseen Kahoot, eli kahoot.it. Ja kun te syötätte sinne tämän koodin, jotka näette näytöstä, ja teidän pitää antaa itselleen joku lyhyen, ei ole mikään väliä, me emme seuraa kuka vasta mitä, joku lyhyen käyttäjän nimi. Me näemme kohta siinä, silloin kun te olette kirjautuneet järjestelmän, me näemme tässä kuinka monta teistä ovat päässeet mukaan. Tässä ei ole oikeat väärät vastaukset alussa, sitten jalko-osassa on, mutta ei tämä ole mitään kilpailu, se on enemmän tuommoinen alueellisen tutustumisen leiki. Aloitammeko laskelmien mukaan? Meitä on täällä noin 25. No joo, minä ja Hanna emme pelaa tällä hetkellä, joten me voimme aloittaa. Jos joku ei ole vielä valmis, te voitte sanoa, että jotka olette läsnä. Odotammeko? Ei, lähtetään. No niin, ensimmäinen kysymys. Onko sinulle tai läheisellesi sattunut viimeisen vuoden aikana tapaturma, joka on vaatinut hoitoa? Jos vastaus on kyllä, te valitsette sen punaisen laatikon, jos ei sinisen, jos en osaa sanoa, te ette muista, te ette halua sanoa, keltaisen. En tarvitse hirveästi kiirehtiä tässä, te näette kuinka paljon aikaa teillä on jäljellä. No niin, eli aika tasaisesti on jakautunut tämä, ja se osoittaa, että vaikka tapaturmat on suhteellinen harvinainen tapahtuma silloin, kun se on vakava ainakin, onneksi, kuitenkin puolet läsnäolijoista on kokenut sitä viime vuoden aikana. Eli jotakin tarvitaan ehkäisyn suhteen eteenpäin. Onko sinulla riittävästi tietoa tapaturmien ehkäisystä? Katsotaan, kuinka hyvin me teemme meidän työtä. Punainen, jos vastaus on kyllä. Ei, jos vastaus on sininen. Sininen, jos vastaus on ei. Tämä on hyvä aivotestaus myös. Ja keltainen, en osaa sanoa. Okei, aika monet teistä kokee, että teillä on riittävästi tietoa, ja se on tietenkin erittäin hyvä asia. Toivottavasti tämä siis jo kuitenkin tarjoaa teille jotakin uutta. Sitten menemme vähän todistamaan käytännössä tietoa tapaturmista. No niin, ensin kysymys teiltä. Kuuluuko tapaturmien ehkäisy jollakin tavalla teidän työtehtävänne? Joo, ja enemmistö on mukana tapaturmien ehkäisyssä. Se on hyvä tietää ja hyvä tutustua teihin.
Jatketaan. Niin, välitietoita, ne nimet, jotka näkyvät siellä, on vain nopeusjärjestys ja pistemäärä, joka ei merkitse mitään, eli ei tarvitse huolehtia. Ensimmäinen oikeasti tietokysymys. Lapsia, nuoria joutuu tapaturmaisista syistä sairaalavuodeosastohoitoon eniten. Myrkytyksistä johtuen on punainen laatikko, kaatumisista, putoamisista johtuen sininen ja liikenneonnettomuuksista johtuen keltainen. Okei. Ja enemmistö osasi vastata oikein. Loput saavat lisätietoa sitten, kun me pääsemme tutustumaan tarkemmin ikäkohtaiseen tapaturmatilanteeseen. Seuraavaksi vastaava kysymys työikäisistä. Mistä syystä työikäiset ovat useimmiten sairaalassa tapaturmien johtuen? Onko se liikenneonnettomuuksista johtuen, hukumisonnettomuuksista tai kaatumisista? Haastavampi ryhmä ehkä, vähemmän tuttu. Minuakin jännittä tietää, kuinka hyvin te osaatte vastata. No niin, todella hyvä. Se kaatumisoto onkin oikea vastaus. Hyvä. Mennään eteenpäin. Ja viimeinen kysymys tätä erää koskee ikääntyneitä. Vähän tarkemmin kysymys. Kuinka monta kaatumiskuolemaa ikääntyneille tapahtuu vuosittain? Punainen 550, sininen 700. Keltainen 1100. No niin. Tässä oli haastavaa oikeasti. Se meni vähän toisinpäin kuin osasin odottaa. Valitettavasti ikääntyneiden kuolemien, tapaturmaisten kuolemien tilanne on todella huolestuttava. Kaatumiset aiheuttavat melkein puolet tapaturmaisten kuolemien kokonaismäärästä. Eli aika paljon tekemistä vielä. Kiitos paljon Hannaille, joka on valmistanut meille tämä kahut leiki. Ja me voimme jatkaa. Niin, kiitos. Ja seuraavaksi nyt mä esittelen teille lyhyesti meidän tilastot tapaturmien tilanteesta Suomesta, ennen kuin me menemme tarkemmin siihen, että mikä eri ikäryhmien kohtalla voisi tehdä. Vuonna 2014 meidän kansallinen koti- ja vapaa-ajan tapaturmien ehkäisytavoiteohjelma asetti tavoitteeksi tapaturmaisten kuolemien väheneminen 25% vuoden 2025 mennessä. Silloin kun tavoite asetettiin, Suomessa oli noin 2500 kuolema
anteeksi, mä näin väärin ne numerot, noin 3000 oli silloin se taso, ja tällä hetkellä me olemme noin 2500 tasolle, eli ei ihan tavoiten mukaisesti. Viime vuosina on ollut myös pieni nousu. Meillä on suuri tehtävä edessä. Ja se on tärkeä, koska tapaturmat on kaikkien suurin elinvuosien menetyksen syy keski-ikään asti. Vasta sen jälkeen tavalliset tutut kansantaudit menevät johto, niin kuin syöpä ja sydän- ja verisuonitaudit ja niin edelleen. Mutta nuoremmat menehtyvät tapaturmaisesti. Lasten kohdalla, niin kuin me kuultiin myös äsken, tietoviisassa kaatumiset ovat sen päällimmäinen syy, miksi ne joutuvat vuodeosastohoitoon, ja sen jälkeen liikenne, pois lukien vesiliikenteen tapaturmia, on ne syyt, jotka vievät lapset sairaaloihin ja nuoret. Työikäisten puolella se kuvio on vähän eri, riippuen siitä, jos puhutaan kuolemista tai puhutaan loukaantumisista. Joka vuosi kuolee noin 850 työikäistä ensisijaisesti myrkytyksistä, alkoholimyrkytyksistä ja erilaisista muita päihteistä tai lääkeiden väärinkäytöstä tai sekakäytöstä. Sitten jos puhutaan loukaantumisesta, ensisijaisesti kaatumiset on se ensisijainen syy. Sen jälkeen meillä on suuri määrä tapaturmia, joista me emme tiedä, koska meillä on riittävän hyvät kirjaamistieto. Ja kolmantena siellä liikenneonnettomuudet. Yli 64-vuotiaille ikääntyneiden ryhmässä, kuten sanoin äsken, valitettavasti kaatumiset aiheuttavat puolet kokonaismäärän kuolemista. Sen jälkeen on taas liikenne näkyvissä ja myrkytykset.